Psyykkinen valmennus on yksi meillä keskeinen teema tässä meidän omassa valmennuslinjassa, ja sitä tämän vuoden aikana olisi tarkoitus tässä koostaa ja määritellä. Ja siinä keskeisiä asioita on ehdottomasti pelaajien jaksaminen kiireisen arjen keskellä. Toinen asia tuossa valmennuslinjassa on ehdottomasti valmentajien jaksaminen, ja tähän toimintaan tukena Suvera on varmasti hyvä yhteistyökumppani, että pystytään ennaltaehkäisemään sellaisia tilanteita, mitä pelaajille tai valmentajille tai sitten vaikka meidän henkilökunnalle voi tulla tässä kauden aikana. Me halutaan ehdottomasti olla sellainen organisaatio, missä voidaan hyvin ja ihmisillä on hyvä olla ja jaksaa tehdä pitkään tätä työtä.